hirveä. Juomakestissä olisi Pirkan ömenä täysmehu. Täysmehupitoisuus on 100%, joten tuon sinänsä kuulostaa ihan okolta. Tuoksu on ihan miellyttävä, ömenäinen. Sitten maistaa. Oi. Tekipäs höpöä. Mä oon ihan mukavan raikas kesäinen juoma. Näin mukavan jääkylmänäkin vielä nautittuna. Joo, minä kyllä tykkään tästä, että voisin antaa tälle arvosanaksi 4/5. Jos tykkää ömenämehusta, niin tuossa on ihan hyvä sellainen. Noi, olokahan ihmisiksi. Se on morjes.